Ihan hyvin menee. Me ollaan nyt Hurrikanin fanibussin kanssa Vaajakosken ABC:llä syömässä ja ollaan juuri syöty, ostettu donitseja, virvokkeita ja niin edelleen. Vessassa tietysti käyty, ettei tarvitse heti pysähtyä. Ja noin 20, voidaan pyöristää 30, semmonen remmi on nyt mukana ja faneja. Ja kyllä mä luulen, kun katsoo bussin alaosaisia rumpuja aika paljon, kyllä me varmaan Mekkalla tänään saadaan aikaiseksi. Alkamaisillaan on toinen pronssiottelu kotijoukkue Savo Volleyn ja vierailija Hurrikanin Loimaan välillä. Ja hyvä, että antanut, sillä erä päättyy näin, kun Matti Oivanen viittaa pallon nätisti lattiaan. Ja kapteeni Matte näyttää, että pronssi kiinnostaa ja hän kantaa joukkuetta omalta osaltaan myös eteenpäin. Näin on eräpallotilanne ja erä päättyy tähän syöntöön, kun Antti Ropponen kannattelee joukkojaan. Ja 25-20 lukemin Hurrikaani Loimaa astuu ison askeleen lähemmäs pronssimitaleita. Loimaa puolustaa tämän. Westin hieno passi sitten Toiviaiselle ja Tapio Toiviainen saa kunnian liitata viimeisen pallon kenttään ja näin Hurrikaani Loimaa on lentopallon mestaruusliigan pronssimitalisti vuosimallia 2019 ja ansaitusti.